Niin. Tai minä sotan poltossa. Joo, no me lopetetaan. Onko ymmärrys? Joo. Minä en tule sanomaan enää toista kertaa teille. Joo. Tämä on vain, tässä tulee vain yksi varoitus nyt. Joo. Ja sen jälkeen minä en juttele teidän kanssa. Joo, vapaallis. Ymmärrettiin. Kyllä. Kun te olette joka helvetin ilta melkein tässä. Ei oo. No ei kyllä läheskään. No, ainakin tässä saatanasti on ajettu. Ja tiedätkö sitten missä te ajatte edes? Oletteko lukenut yhtä tuota kylttiin kanssa? Päiväkoti. Päiväkoti. Onko sen jälkeen sanottu mitä, että monenko aikaa siellä sali? En minä sitä kuule. Mä lukemaan. No en minä. Nyt on pojat semmonen juttu, että tää loppu tähän sitten. Joo. Onhan ymmärretty. Joo. Ja jos ei tämä teidän puskaradio nyt mene eteenpäin, minä soitan poliisille. Ja silloin on tilanne teillä minun mielestä aika huono. Te olette 1-0 häviöllä heti minun mielestä tässä asiassa. Eikö nyt? Joo. Mitä sä sillä teet? Kato. Ei sulla ole minkälaisia todisteita, mä olisin rälläillyt täällä. Hei, et sä tolla tee mitään. Niin. Kuka tän omistaa? Niin. Ja- Tulee todisteita, että se olisi ajanut tänne. Älä puhmas. Ei, sillä on vasta. Voin ottaa sitä puolta sillä meitä. Kyllä tää aivan oikein. Kerran jos tulet tänne, niin kyllä se riittää. Samaan aikaan niin kanssa mopua, mutta ei tämmöistä rällästä. Joo. Asutko se missä? Seitä teille. Ei mä ole sitten joku lähellä. Olenpa. Joo. Ollahan niin kuin ymmärrät. Joo, ollut. Aameläinen. Ei, mikä muuten hauskaa. En mä halua